Yeah, Punchline Badness Part 2. Pistetään purkki. Stöde tuli backiin ja sano, että eihän sen sana tekee sun aivoihin reijän. Meikä piirtää verellä vittu kirkkoseinä ja kaupan päälle kun se vielä kirkkoherran kenkä. Se sattuu ku onni mua potkas, onhan mä kuitenkin kasvanut kotkas. En oo koska ollut varakas enkä suustani puhdas, vaan musta lammas kiivas ja suulas. Joten jospa lähtisit vaikka takas Lahteen, ennen kuin rupe tätä roskaa lajittelee. En jaksas vammastenkaan alkaa tappelee, joten oisko suoraan enää edeltä alas parvekkeen. Teen punchline räppi siihen asti, et palataan sinne mistä kaikki tää lähti. Tyttö sä et ole tähti vaan narkkari, ja sulla on baarissa kroksit ja vaimari. Ei täällä varmaan lyödä läpi vaikka tää hittaa, niinku Mervin naama nyrki pitkin iltaa. Mun esityksen aika kannattaa olla hiljaa ja kuunnella tarkkaan, ihan vaan ettei tulis sana harkkaa. Mut ei jaksas tähän ikään enää teni eka vatkaa, mut Stönde sun setti on paskaa. kuuntele se ajatuksen kanssa. Mistä tietämätön pikku paska. Poikka mä vasta aloittelen, biti palottelen, teksti sanottelen, näytis perä taputtele, sanoi tavuttele laine ja ammuskele niinku tulta. Kuuntele ku koitan aivoja säästellä sulta. Koita ymmärtää sä et oo poika profeetta, sun trackin jälkeen mul tulee korvista verta ja tää tulee multa. Äänitään melkein eka kertaa, silti mua ei voi suhun millään vertaa. Soita ja kerron susta paskaa suoraan seiskaa, et pääset spotlightiin estän ainoa kerran. Oot vaan se äijä joka keksinyt omalla äänellä kiduttaa. Lähiaikoin alkanut pienetkin asiat vituttaa ja pura sitä näitten lainien kautta niin kauan että näkyy nimi haudas. Melodynamiitti ei puutu enää ku stönde ja stidit viskon kolikoit kuhu oisin jättämäs tipi tänä pääsen kostaamaan bikinites paikkaa mun drinkin ja niinku tauski sekopäissä hakkaa mun mimmin. Ulokuva missä silloin lettu levällä ja lettu sisällä isänsä siitin. Laitoin sen netti kumarsin ja kiitin, pidä pääs kiinni, kyllä mä viitin. Ja jos sä sanot, että sä et voi sanoa tolleen, niin vittu, me voidaan aina olla kavereita. Me himalas.